Sinkkonen toivoi suurinta sarvea. Kun se tulos julkistettiin, että mä saan nyt sitten viimeinkin jäädä äänestyksessä tänne paikalle, niin olihan se aika hulppea tunne. Kyllä mä olin riemastunut. Kyllä me ruvetaan nyt tästä eteenpäin tekemään vähän rehellisempää työtä keskenämme ja pitämään huolta toisistamme ja suhteistamme ja lopetetaan se semmoinen nurkkakuntaisuus ja kuiskuttelu tuolla leirissä. Ja mä haluan, että tuo porukka pysyy kuitenkin kasassa ja yhtenäisenä ja ettei tule sellaista päällikköä, joka sitten repisi ihmisiä eri suuntiin. Huomenta, ukkojoukkue. Oli tuossa pyöriskelemässä aamuaskareissa ja tuli huomanneeksi, että nyt on käynyt niin, että Kapu on tullut takaisin. Että ihan tiedoksi joukkueelle, että Sinkkonen on lähtenyt siviiliin ja... Sinkkosen kansansuosi ei ollutkaan sitten enää kansansuosi. Tiedättekö, mitä se mun mielestä tarkoittaa, kun Kari tuli takaisin? Sen joukkueen naiset pelastu. Kuka siellä valittiin päälliköksi? Mä veikkaan, että se on Kopo. Mulla on vaan semmonen kutina tää, että se on Kopo. Niin, mä veikkaan, että ne on valinnut Jaanan. Sikäli mikäli mä olettaisin pelaavani niitten peliä, niin mä luulen, että Jaana on päällikkö ja sit Jaana rupee hiilostaan pois pöllästä ja sussua. Ja se kova kolmikko jää sinne niin noin. Näin mä ajattelin. Veikkaan, että Andy. Joukkueen louhi, on aika äänestää teille uusi päällikkö. Äänestys on suljettu ja salainen, ja äänestys tapahtuu pudottamalla yksi kivi tuohon keskiaikaiseen äänestyskoneeseen. Tasapelitilanteessa Sinkkosen testamenttiin merkitsevä ääni määrää, kenestä tulee päällikkö. Aloitetaan. Kari, ole hyvä. Mervi. Jaana. Antti. Ja Sussu. Suoritetaan äänten laskenta. Okay. Kari, 4 ääntä. Sussu, 1 ääni. Ja tyhjiä loput. Ääni enemmistöllä 4-1. Kari on valittu Louhi-joukkueen uudeksi päälliköksi. There is a Kopo coming also. Aha, Big Chief. Oikein hyvää iltaa, tervetuloa. Huomenta. Huomenta. Täällä on tämä Sinkkosen testamentti. Luetaanko pois? Lue pois. Siinä okay. Tuskin on kauheasti yllätyksiä. Katsotaan. Siellä voi olla. Soturi Sinkkonen kirjoittaa seuraava. Andy päälliköksi. Koittakaa kerran voittaa, ettei tarvitse selitellä. Ja iso hymy. Aika selkeä viesti. Missä ne taalerit on, mitkä siltä jäi? Jaa, ei ne täällä aina. Se meidän pitää panna kirjekyyhky asialle hakemaan. Se vei ne mennessä. Mulla on yksi taaleri vielä. Juuson perintätaaleri taskussa. Huomenna niitä toivottavasti on. En lisää. Niin. Sinkkonen oli hyvä soturi, mutta taistelu oli ehkä väärin. Sinkkoselle paljon terveisiä. Ikävä on ja tippa. Mennä sulla linssissä, kun lähdit.
Apapa! Tervetuloa keskiaikaiseen kokkikouluun! Ruokapadat odottaa! No niin. Asettukaa sinne. Tervetuloa keskiaikaiseen kokkikouluun. Kiitos. Tänään meillä emäntinä toimii Leena. Ja Pirjo. Hyvää Leena, Pirjo. Seikkailun puolivälietappi on nyt saavutettu. Te olette itse tähän saakka valmistaneet kaiken syömänne ruoan. Ja muutama keskiaikainen ruoka-aine on tullut teille hyvinkin tutuksi. Kyllä. Tänään valmistamme laajemmasta ruoka-ainekokonaisuudesta keskiaikaisen aterian. Miltä kuulostaa? Hyvä. Ilman raaka-aineita on vaikea tehdä mitään. Eli lähdemme metsälle. Okei. Okay. Onko aseet mukana? Metsästä. Ja metsästysmieli? Kyllä. Hyvä. Jes, mennään. Tänään te pääsette metsästämään riistaa. Eli ammutaan liikkuvaan maalitauluun. Ja ampumapaikka on siinä kohtaa, missä seisotte. Ampumasektorin vasen laita on kivi. Ja oikea laita on toinen kivi. Tänään ensimmäisellä nuolella teillä on tarjolla fasania. Hyvä ampuja. Ja teidän kannattaa valita myös joukostanne siis parhaimmat ampujat. Onko 4-8 äksää? Mä en näe. Mä en näe noin lopulta. Tää on hyvä. Mikä se on? 4-1 onko? On. Kaikkea löytyy. Okay. Mervi virittää kaikki tuohon valmiiksi, okay. Et sit ei tarvi kuottaa siitä. Mister Mölsän tunnelmat on ihan hyvä, kun Ahti ja Päivi on ampumassa. Mä oon ihan varma, että ne kyllä osuu ja saa meille hyvät fasaanit. Tunnelmat on hyvät. Mä uskon kyllä meidän ampujiin. Mervi on taituri tämän Jousen kanssa. Mä veikkaan, että me syödään fasaania tänään. Samaten Andy. Kova on luottamus. Vai mitä? Totta kai. Kovat on myös paineet. Hyvä! Ai vieras! Juu! Hienoa! Yes! Upeeta! Kuusa metsä. Pomppas pois tosta. Sori. Olen pahoillani. Tekemällä sattuu. Hyvä. Minna, jos onnistut, niin saaliinasi on hirvi. Kiitos. Oletko valmis? Joo. Oi. Haavoitin! Eikö siitä saa jotain? Hyvä! Mä haavoitin sua sitä! Nyt eki tienaa hirveen. Me enää oikeesti jo tästä unta viime yönä. Mestariampuja Antti Pöllönen ampui 2 osumaa, hän sai mettälinnun. Ja kolat. Jaana osui suoraan hirvenpaistiin. Päivi ampui itsellensä myös mettälinnun. Ja Jaska Mölsä tykitti jälkiruuan muuripohjalettuja. Antti saa valita itsellensä lintujen kynijän. Naispuoleisen. Jaana, te voitte mennä Pirjon johdolla tekemään sitä ja ukkojoukkue jatkaa Leenan johdolla kalojen ja hirven parissa. Olkaa hyvä.
Kiitos. Elikkä ihan tiukasti tuohon, vaikka nyt jalkojen väliin, mulla on ihan paha. Ja sitten otetaan jaloista kiinni ja aloitetaan vaikka täältä peräpäästä tai täältä vatsan pohjasta niin tiukalla otteella kiskomaan. Ja ei kannata kauheasti kerrassa, onko se siellä on, niin kuin peukalon ja etusormen välillä. Tässä on valmistettu maito-munajuusto, johon on laitettu sekä maitoa että piimää ja kananmunia. Ja nyt sitten meillä on valmis juustomassa ja se nostellaan täältä padasta molemmille. Molemmille joukkoille juustomassa, joka ensin valutetaan. Näin. Jäädään se hyvin. Kyllä se vaatii meiltä jokaiselta aika paljon, kun pistetään 24 tuntia olemaan samojen naamojen kanssa se meidän alueen aika pieni, missä saadaan liikkua, niin kyllä se kysyy kärsivällisyyttä ja meiltä kaikilta. Mutta sairastelustakin huolimatta olen sinnikkäästi painanut eteenpäin, että toivottavasti niin kuin se, tavallaan se palkitaan se sinnikkyys ja se suomalainen sisu sillä, että minä olen sillä loppupeleissä, että se minulle riittää. Se olisi niin kuin henkilökohtainen voitto. No, mulla ainakin tavoitteena on ihan selkeästi voitto. Kuka tahansa jäljellä olevista naisista niin saisi voittaa suuren seikkailun. Mutta se tarkoittaa sitä, että naisten olisi vedettävä yhtä. Ja me ollaan Jaanan kanssa vähän koitettu ravistella tuota miesliittoa, mutta saa nyt nähdä, miten käy. Mites teillä sujuu? Kiitos, kiitos. Hyvin. Sujuu. Mervi onkin Mervihan on ruokatoimittaja, niin toi menee kyllä aika sutjakkaasti. Mä tuossa äsken ehdotin, että jos tää loppujoukkue kävis kaikki tonne istumaan, mä voisin yksin tehdä kaikki tää ruoan. Mutta aika mimmi. Harrastan ruoanlaittoa kotona, teen mielelläni ruokaa 20 hengelle. Ja se näkyy tuolla leirilläkin. Niin. Näin me saadaan kaikkein eniten lihaa näistä pikkukukasta. Voi olla, että... No niin, mä oon vähän liikkeellä, että lähteekö tää? Kiitos. Mä oon varmaan isukkina rakatona kippuraskassa, kun on kovaa kalaamies ja minä en osaa mitään. Tää taas noin. No mä oon miettinyt, kun louhella on muutama henkilö nyt vähemmän, niin lähinnä noita kilpailuja, että minkä tyyppisiä ne tulee olemaan ja kuinka se tulee vaikuttaa kilpailuihin ja sitten miten niissä tullaan toimimaan, että kun niillä on kuitenkin miesvajausta. Me ollaan spekuloitu sitä sillä lailla, että jos nainen olisi lähtenyt pois tuossa edellisessä äänestyksessä, niin ehkä nainen meidän joukkueesta olisi siirtynyt. Jos mies olisi, tai nyt kun mies lähti pois tästä edellisestä äänestyksestä, niin joku meidän joukkueen miehistä ehkä joutuu siirtymään tuon toiseen joukkueeseen, jotta saadaan tasapainoiset hyvät tulevat suuret kilpailut aikaiseksi, puhumattakaan tallerikilpailusta. Teillä näyttää täällä sujuva sen verran hyvin, että mä jätän teidät nyt tänne ja tehkää hyvää ruokaa ja nauttikaa päivästä. Kyllä vain. Hyvästi. Hei, kiitos. Mä muutama sen verran. Aloitan vaan siitä. Sanoitat sitten jotain. Leena, tuu tietysti vielä katsoa sen teidän. Joo. Toi on just oikein hyviä. Joo. Sitten sä voit jättää niitä tähän ja otetaan yksi. Otetaanko alusta? Mä otan tosta tuolla, otetaan Päiviltä toi. Mulla on itse asiassa tavoite jo täyttynyt, että nyt tää loppuaika, niin mä jatkan samaa mallia, että kyllä mä kaikissa kisoissa annan kaikkeen, niin. Jos me ollaan Sussun kanssa finaalissa rintarinnakkain, niin tasapeli tulee. Tasapeli tulee, Maja Valme tulee yhtään maan. Joo. Sama mittaisikin olla. Nyt sä seisot vähän korkeammin. Niin joo, 177 senttiä. Joo, aivan sama täällä. Sillä ei varovasti niin kuin löylyä heittäisit sinne. Että just. Ja heitetään lisää puita ja aletaan kypsyä siellä. Silloin ei pala kiinni. Kauhan noin tuo vielä pitää olla. Mä en tiedä rasvaa saata, mutta ei tässä kohtaa koko ajan rasvaa. Ei niin. On se tää speltti juttua. Eikö tää ruisjauho? Ai se on ruisjauho. Vähän se spelttinäkkärin väriin. Niin onkin. Nyt näistä voi vähän... Varoitte tassua polta. Ei kato, mulla on sen verran kylmät kourat, että on kuuma koura. Olisiko mitä seuraavaksi voisi tehdä sillä välin, kun toi hautuu? Me haluamme ratsastaa yhdessä finaalissa. Ja me on päätetty niin, että jos meistä on vain jompikumpi siellä, niin se toinen on täällä. Eli se on ihan sama, kumpi meistä siellä on, niin silti se toinen on mukana täällä. Varmaan virittelemässä tuohon kohtaan, että sä saat tuon läpyn. Tähän kannet, niin, että näin, että se pysyy lämpöisenä. Sitten mä heittelen kato sivuun tuolla.
No niin, emmekö nosta maljan hyville metsästäjille, emännille ja tietysti itsellemme ja suurelle seikkailulle. Hyvää ruokaa haluaa. Kiitos. Miltä toi kala maistuu, minkä perkasit? En ole vielä maistanut, pitääpä maistaa. Kyllä on ne. Tehtiin hyvät. Joo. Kertausnuudit tässä. Ei maa ajalla. Maa joo, että maistat tässä. Puoli kuun kierto olette nyt mitelleet toisianne vastaan. On aika ottaa käyttöön minun lakini. Voudin laki. Tämä laki huolehtii joukkueittenne tasaväkisyydestä. Jos jommassa kummassa joukkueessa on kaksi jäsentä vähemmän kuin toisessa joukkueessa, tämä laki otetaan käyttöön. Joukkue Louhi, teillä on 5 jäsentä ja joukkue Ukko, teillä on 7 jäsentä. Lakini on armoton. Joukkue Louhi, päällikkönne valitsee 1 joukkue Ukon jäsenistä uudeksi kilpailijaksi riveihin. Joukkue Ukko, päälliköllänne on koskemattomuussuoja, jonka hän halutessaan voi antaa toiselle joukkueen jäsenelle. Ja huomenna joukkue Ukon päällikkö ilmoittaa, kuka joukkueen jäsenistä omaa koskemattomuussuojan. Ja joukkue Louhen päällikkö kertoo, kenet Ukon jäsenistä hän on valinnut Louhen riveihin. Joku lähtee. Miettikää päätöstänne tarkkaan. Ratkaisunne voi vaikuttaa menestykseenne kilpailussa. Täytyy tarkkaan harkita. Ukon ja Louhen rivistöt siis muuttuvat. Mitä kaikkia tunteita kilpailijoiden keskuudessa nousee pintaan? Huomenna selviää, miten uudet joukkuekokoonpanot pärjäävät taalerikilpailussa nimeltä Urhon jousi. Katso suuri seikkailu huomenna kello 22.30 maikkarilla. Hämme hiljenee, mutta vain huomiseen. Vedetään nyt kauni swingi sinne, niin siellä menee. Se oli melkein hole in one. Muistatte, että mailla ei tarvitse välttämättä olla ihan kaupastosta suoranaisesti. Sen voi löytää aina metsästä. Ote on vähän niin kuin samanlainen, kun taluttaa sitä äitiä illalla kotona, kun lapset on ärkioskilla. Niin se on hellä ja herkkä. Esimerkiksi voimme asettaa pallon kauniisti tiille. Tähän, näin. Hyvä taksia. Sen jälkeen otetaan, tietysti vedetään backswingia.
Lyödään ja siitä se lähtee. Ja muistattehan, että golfihan on myöskin leikkiä, joskus jopa vakavampaa leikkiä, mutta muistakaa ottaa, että se on ensisijaisesti huumorilla ja vietätte aikaa ulkona ja mahdollisesti, jos saatte kumppaninne mukaan, niin vielä hienompaa. Keskustelette ja käytte sitä pientä, miten nyt sanotaan, tuommoista perheen sisäistä, joskus jopa taistelua.